Ja sitten kun on valmista, jos nostatte vaikka käden, niin siirrytään seuraavalle sivulle. Näitä on niin kuin 4 ulottuvuutta. Jes, päivällä valmista ja Riikalla kanssa. Jes. Sitten tämä seuraavat ulottuvuudet. Oho, mä yritin niin näkyykö teille nyt tää? Yritin ottaa tuon käden tuosta vaan pois. Ja nyt toivottavasti näkyy. Ja sitten taas käsi ylös, kun on valmista. Kaikki keskiarvot sitten tuonne alas yhteen ja jaettuna 4, niin sitten tulee tuo kokonaisuus psykologisesta pääomasta. Yes. Yes. Elikkä mikä tämä psykologinen pääoma on, niin tällainen, tässä on 4 ulottuvuutta, nämä optimismi, tavoitteellisuus, itseluottamus ja sinnikkyys, ja nämä on kaikki tällaisia vanhoja psykologisia konsepteja, jotka on todettu, että ne on hyvin toimivia niin kautta aikojen ollut, ja on tulokset, mitä on tutkittu, niin yksittäisinä ulottuvuuksina toiminut hyvin monessa suhteessa. Ja sitten tällainen Seligman aloitti tällaisen positiivisen psykologian tutkimisen, että aika paljon työyhteisössä puhutaan negatiivisista asioista, työuupumuksesta ja työpahoinvoinnista, niin se päätti lähteä liikkeelle positiivisesta psykologista. Ja sitten yhdistettiin nämä 4 ulottuvuutta aika paljon, samoin kuin Luthans ja Avuoli on näitä tutkinut ja tehnyt tätä käsitettä ja mittaristoa tähän, ja näistä 4 tuli sitten psykologinen pääoma. Ja kaikki tutkimustulokset, mitä itsekin olen tutkinut, niin on älyttömän merkittäviä verrattuna moniin muihin, että jopa niin kuin, ja vaikuttaisi siltä, että Suomessa tällä on vielä suurempi merkitys kuin joissakin muissa maissa, esimerkiksi uralla etenemiseen. Tutkittiin Järströmin Marian kanssa yli 600 ihmisen uralla etenemistä ja verrattiin sitten tällaisia vanhoja urakonsepteja kuin osaamispääoma ja verkostot, niin eniten vaikutti tämä psykologinen pääoma uralla etenemiseen. Että mietittiin, että ehkä Suomessa Suomi on pieni maa, niin verkostoja on kaikilla, ja
että se ei ole niin suuri merkitys sen takia Suomessa kuin jossakin muissa maissa. Ja sitten osaamispääoma on myös aika suuri ihmisillä, että ihmiset on aika pitkälle koulutettuja, että siinä ei ole suurta vaihtelua. Että sen takia sekään ei odota sitä uralla etenemistä siinä määrin. Että ainut, joka vaikutti uralla etenemiseen näistä kolmesta ulottuvuudesta, oli tämä psykologinen pääoma. Ja siinä on mielenkiintoista on se, että siihen voi vaikuttaa. Sitä voi itse tietoisesti kehittää, että mitä on opiskelijoilta kuullut palautetta. Mulla on näitä aikuisopiskelijoita, osa sanoo, että mulla on ollut huono itseluottamus, mutta on päättänyt sitä sitten kehittää ja nyt kokee, että se on hyvä. Ja se voi olla, nämä ulottuvuudet voi vähän vaihdella, että joku on hyviä töissä ja joku sanoo, että sitten vapaa-aikana sitten on taas heikompi, mutta tässä aika paljon tutkin sitä, että miten se työssä näkyy. Tutkimusten mukaan se esihenkilö vaikuttaa tiimiä ja tiimiläisten psykologiseen pääomaan. Että mitä parempi esihenkilöllä on psykologinen pääoma, niin se heijastuu sinne tiimiin ja yksilöön sitten ja vaikuttaa sitten positiivisesti tai negatiivisesti, että jos on esihenkilöllä huono psykologinen pääoma, niin, tai jos siellä tiimissä on kitkaa, niin yksilöiden psykologinen pääoma on heikompi. Ja tiimi vaikuttaa yksilön psykologiseen pääomaan, mikä huomattiin tämän Sitomon Niina Rinteen kanssa, kun tein sinne tutkimusta psykologisesta turvallisuudesta ja psykologisesta pääomasta, niin se tiimillä, että miten hyväksi se tiimin psykologinen turvallisuus koettiin, niin sitä paremmaksi yksilö arvioi oman psykologisen pääomansa. Että tosi mielenkiintoinen tulos, että mä uskon, että enemmän ja enemmän mennään johtajakeskeisyydestä tiimikeskeisyyteen, että ihmisistä tulee enemmän ja enemmän itseohjautuvia ja organisaatioista, jolloin sitten se tiimimerkitys nousee yli sen johtajan merkityksen. Ja mielenkiintoista on se, että lyhyet interventiot, nimenomaan lyhyet, kasvattaa sitä psykologista pääomaa organisaatiossa. Että niillä on tehokkaampi vaikutus kuin pitkillä. Että tämä on siinä mielessä, kun persoonallisuus on suht pysyvä ominaisuus, niin sitten tämä psykologinen pääoma on se, että se voi vähän vaihdella ja sitten siihen pystyy tietoisesti vaikuttamaan. Mutta niin, tutkin noita maajoukkueen valmentajia tai olin siellä kouluttamassa jääkiekon maajoukkueen valmentajia ja siinä on se ryhmä sitten niin kuin vähän teille niin mielenkiinnosta, että näette minkälaisia tuloksia eri ryhmillä on. Yleisessä otoksessa Suomessa keskimäärin oli tällaiset ulottuvuudet tällä tasolla ja sitten ekonomeilla oli sitten myös vertailuryhmänä siinä viimeisenä. Eli maajoukkueen valmentajilla on kaikista korkein tuo tavoitteellisuus, mikä on aika itsestään selvää, että urheilussa sitä seuraavaa peliä ja kautta mietitään niiden tavoitteiden kautta tosi selkeästi. Ja sitten ekonomeilla oli aika matala toi, että se oli aika yllättävää, että olisi ajatellut, että aika moni ekonomi on jossakin firmassa töissä, joka tekee jotain tulosta tai yrittää tehdä tulosta, mutta tietysti voi olla, että on julkisellakin puolella paljon ekonomia töissä, jossa sitten se tuloksellisuus tai sitä mitataan ehkä eri tavalla. Sitten optimismia oli eniten, tai tuo maajoukkueen valmentajien tulos oli kaikista pieni. Et se on aika rankka maailma toi maajoukkueen valmentaminen tai valmentaminen yleensä, että voi olla, että yhtäkkiä joutuukin luopuun pestistään tai saa potkut, että se reaalimaailma on siellä aika kovaa, jonka takia sitten toi optimismi on niin kuin varmaan osasyynä tai sanovat, että mistä se voi johtua, että se on niin matala. Sinnikkyys on korkealla tasolla heillä ja sitten itseluottamus, mutta ehkä se olikin huippuja siinä omassa hommassaan, että jos ekonomeistakin tai tuosta yleisestä otosta olisi otettu ne, jotka on niin kuin urallaan edenneet pisimmälle, niin varmaankin heilläkin se itseluottamus olisi ollut korkeammalla tasolla. Mutta tuossa tällaisia keskiarvoja, joita voi vähän peilata sitä omaa itteensä ja sitten ehkä sitä, että mikä on niin kuin korkein ja mikä on matalin, mitä voi kehittää ja mistä mikäkin ehkä johtuu, että ne on ihan mielenkiintoisia sinänsä noita vähän peilata. Jos teille tulee jotain kysyttävää tai kommentoitavaa väliin, niin sanokaa vaan sitten heti
heti, jos tulee jotain. Ja tämä optimismi mittaa niin sitä sellaista seesteistä optimistisuutta, ei sellaista yltiöpositiivisuutta tai sellaista näyteltyä positiivisuutta, vaan sellaista niin kuin rauhallista seesteistä asioiden näkemistä positiiviselta kannalta. Sen takia, että se luo mahdollisuuksia. Jos on niin pessimistinen tai negatiivinen, niin rajaa automaattisesti pois paljon asioita. Ja jos vaikka menee johonkin kokoukseen tai tilanteeseen kauhean jännittyneenä, ja jännitys monesti voi olla vähän, riippuu tietysti, että tuoko se jännitys sinne positiivista virtaa vai onko se vähän sellaista pelon puolesta jännitystä, niin se rajaa helposti siitä tilanteesta paljon pois. Olen keskittynyt vaan siihen omaan olotilaansa ja siihen, että voi vitsi, että mua jännittää, että huomaakohan muut sen. Mutta jos menee sellainen rennolla otteella, niin avaa itteensä enemmän ja pystyy myös sitten kuuntelemaan tarkkaavaisemmin muiden juttuja ja ehkä reagoimaan niihin paremmin ja näkemään niistä mahdollisuuksia. Ja ihminen tulkitsee aina kaikki tilanteet väärin. Että jokainen tilanne, minkä tulkitsee, on objektiivisesti katsottuna väärin. Mutta on parempi, että tulkitsee niitä positiivisesti niitä tilanteita, koska se on sen yksilön kannalta parempi niin ajattelumalli kuin se, että tulkitsee niitä negatiivisesti. Vaikka voi olla, että se negatiivinen olisikin oikein, että se olisi niin kuin enemmän oikein kuin se positiivinen, mutta sen yksilön kannalta on terveellisempää miettiä niitä positiivisen kautta. Ja niin sisäinen kriitikko on monilla se pahin, että sitä kannattaa yrittää vähän vaientaa tai blokata sitä pois tai ei anna sille ääntä. Et sitten jos on väsynyt tai stressaantunut, niin usein se sisäinen kriitikko pääsee vähän voimistumaan, että erityisesti niissä kohtaa kannattaa sitten tietoisesti miettiä, että jos alkaa tulla sitä negatiivista puhetta liikaa, että millä sen pystyisi blokkaamaan pois. Onko joku ajatus sen tilalle tai että millä sen saa ainakin vähän hiljennettyä, koska se ei ainakaan hyödytä sitä tilannetta siinä kohtaa. No sitten on tällainen tutkimusopitusta avuttomuudesta, että optimistit ei jää avuttomaksi. Että sellainen tilanne, että jos vaikka huoneeseen laitetaan 10 ihmistä ja niillä alkaa olla kova nälkä ja ne haluaisi päästä pois sieltä huoneesta ja ne yrittää painella kaikkia nappuloita siellä, että avautuisiko se ovi jollain menetelmällä ja sitten ne huomaa, että mikään nappula ei siihen auta, että ne on kaikki kokeilu. Sitten nämä samat ihmiset laitetaan toiseen huoneeseen ja sielläkin on niitä nappuloita ja alkaa nälkä olla ja ruokaa näytetään sitten siellä huoneen oven toisella puolella, jos ne pääsisivät vaan sieltä huoneesta pois. Niin osa näistä, jotka oli opetettu tähän avuttomuuteen, niin osa ihmisistä alkoi kokeilla silti vielä niitä nappuloita. Ja sitten tutkittiin tätä 10%, mitkä niitä nappuloita painoi, ja nämä oli näitä optimisteja, että sitten yhtäkkiä se ovi aukesikin. Eli ne vielä kokeilee, vaikka niin ajattelee, että todennäköistä on, että se ovi ei aukea nytkään. Ja nämä on varmaan näitä huippumyyjiä, että kun on 100 kertaa sanottu, että ei osteta, niin sitten nämä optimistit on, että okei, mä kokeilen vielä kerran. Ja sitten se kauppa tuleekin. Että kun myyjä on sellaisessa hankkeessa mukana, jossa tutkitaan myynti- ja asiakaskokemusta ja myyjät sanoo, että tärkeintä on niin kuin se, että toipuu pettymyksistä ja sitten se, että pysyy optimistisena, että se itsensä johtaminen on vaativaa myyntiammatissa, jos se on sellaista jatkuvaa kontaktointia ja yritystä tehdä kauppaa nopeasti. Eri asia on sitten sellaiset pidemmät neuvottelut business to business, jossa sitten se myynti ei ole niin suoraa myyntitehtävää, vaan enemmän sellaista ehkä asiakkaan tarpeen niin kuin selvittämistä. Tuliko tähän jotain? Mennään näitä läpi nämä 4 ulottuvuutta tästä, niin tavoitteellisuus. Ehkä ajatellaan, että ihmisellä on aina oltava tavoitteita tai olisi hyvä olla tavoitteita.
ja sen ei tarvitse olla mikään suuri tavoite, mutta joku pienikin tavoite voi pitää sitä niin kuin sellaista tietynlaista elämänjäntevyyttä yllä, että kun on aina jotain, jota tavoittelee. Että monet voi olla, että no mullahan on nyt aika hyvin kaikki asiat ja työura ja kaikki menee ihan mukavasti tässä, että miksi niin kuin pitäisi olla tavoitteita. Mutta se voi olla myös vapaa-aikaan liittyvää, vaikka että olisi parempi kokki tai parempi jossain harrastuksessa, ettei sen välttämättä tarvitse liittyä työhön. Että tämän teorian mukaan on terveellistä, jos ihmisellä on aina joku tavoite. Mä laitoin tuohon Arnold Schwarzeneggerin kuvan, että jos te olette katsonut Netflixistä sen tarinan hänen elämästään, kun hän on niin mun mielestä koko elämänsä elänyt pelkkien tavoitteiden kautta. Että ensin halusi podariksi ja menestyy siinä hyvin ja halusi Hollywood-staraksi ja nimenomaan Hollywood-staraksi, ettei huippunäyttelijäksi. Ehkä tiesi, että rahkeet ei siihen riittäisi, mutta ja siinä kohtaa sanoi sitten, että siinä kohtaa hänen pitikin yrittää etsiä itsestään tunteita, että hän oli ollut niin tavoitteellinen, että vaikka isä ja veli kuoli, niin ne ei oikeastaan tuntunut hänestä miltään, koska hän vaan mietti, että seuraavaa tavoitetta ja eikä ollut niin kuin mahdollisuutta miettiä sitä, että miltä hänestä tuntuu, että onko tänään sellainen fiilis, että jaksaa treenata tai ei jaksa treenata, vaan sitä, että ehkä vähän sellainen tietynlainen robottimainenkin tyyli elää siinä nuorena. Sitten kolmanneksi halusi sitten politiikkaan mukaan ja nyt sitten yli 70-vuotiaana korona-aikaan osti sitten niin Aasia-ponin ja se minipossu ja koirakin siellä on sellaisella maatilalla, jossa sitten joka aamu herää 6 sitten näitä ruokkimaan, että pysyy taas sellainen rytmi yllä, mutta en tiedä onko enää tavoitteita tai mitä ne tavoitteet on, mutta niin kuin koko aika pitää itseänsä niin kuin liikkeessä. Ja sitten toi on niin kuin, että on coachikoulutuksen käynyt, niin tämä tavoitteellisuus, se on ratkaisukeskeinen coaching liittyy siihen, niin siinä usein mietitään niitä tavoitteita aina sen kautta, että siitä, kun se tavoite on saavutettu, jos vaikka vuoden päästä ajateltaisiin, että oltaisiin superkokkeja, niin miten se sitten näkyy, minkälainen se päivä on, vaikka lauantai-päivä, jolloin teen sen superateriaa ja miltä musta tuntuu ja miltä se ympäristö näyttää ja miten muut mulle siinä kohtaa sitten keskustelee vaikka siitä ruoasta, että se tehdään mahdollisimman konkreettiseksi. Ja sitten kysytään aina, että mikä olisi se pieni askel, jonka voisit tehdä nyt heti tänään tai huomenna, että pääsisit lähemmäksi sitä tavoitetta. Moni kertoo, että aiemmassa työelämässä on ollut, tai heti ensimmäisiä esihenkilöitä on ollut sellaiset, jotka on sitten vaikuttanut suunnattomasti psykologiseen pääomaan positiivisesti. Että on luottanut ja antanut vastuuta nuoresta iästä huolimatta ja sitten on saanut itseluottamusta sen kautta. Että se on ollut sellainen, mitä moni kommentoi, että hyvä, että on ollut hyviä esihenkilöitä. Osa on kokenut, että on ollut huono esihenkilö, joka on romahduttanut omaa psykologista pääomaa, mutta pitkässä juoksussa se psykologinen pääoma on kuitenkin kasvanut, koska on huomannut, että siitä huolimatta, mitä se esihenkilö tai se ympäristö on sitten toiminut, niin on huomannut itsestään, että pystyy tekemään niitä tehtäviä ja osaa ne hommat, eli ei tarvitse sitä ulkoista vahvistusta niin paljon. Mutta voisin ajatella, että se ei tule niin positiivisen kautta kuin se, että joku henkilö heti tukee sinua ja saa sellaisen positiivisen niin kuin näkymään työelämään ja kuin sitten se, että se joudut sen kaivamaan vähän niin kuin itsestäsi ja ympäristö ei ole niin suopea sinua kohtaan. Ja sitten itseluottamus, jota pidetään niin kuin tärkeimpänä tässä, niin tämä on, että uskaltaa sanoa mielipiteensä ryhmässä, jossa muut on eri mieltä ja usein mitataan myös sillä, että pystyy esiintymään, mutta se monesti on harjoittelun tuloskin, että pystyy esiintymään, että
te, jotka sitä teette koko ajan, niin varmaan pystytte esiintymään isoskin salissa, kun sitten taas, jos verrataan sellaiseen, jonka työkuvaa se ei niin kuulu. Mutta hyvä itseluottamus auttaa saamaan sen ihmisen koko kapasiteetin käyttöön, ja siinä on erilaisia tasoja sitten, että joku sanoo, että itseluottamus on hyvä töissä, kokemuksen myötä on tullut hyvä itseluottamus sinne, mutta vapaa-ajalla ei niinkään. Ja osa sanoo, että kun on aloittanut uuden harrastuksen myöhemmällä iällä ja on oppinut siinä, niin se on lisännyt itseluottamusta myös töissä. Sitten osa joskus kommentoi, että oma itseluottamus on vähän heikko, että tarvii tosi paljon tukea päätöksentekoon ja yleensä niin kuin siihen toimintaan työssä, että niin, tarvii kehittää sitä jatkossa enemmän ja luottaa siihen omaan näkemykseen. Ja viimeisenä sitten toi sinnikkyys. Mä laitoin siihen tuon Jallusaarion kuva, joka souti siihen Atlantin ylin, koska mun mielestä se kuvaa, niin kuin joku sanoo, että Jallu on vienyt sisun käsitteen niin kuin uudelle tasolle. Mutta toi sinnikkyys ehkä kuvaa just tätä Jallun tyyppistä, että se jaksaa kaikista vastoinkäymistä huolimatta, mitä sille tapahtui, niin se suoritti sen fyysisen ja henkisesti raastavan urakan ja suht nopeasti on siitä palautunut, että heti lähti sitten sinne oliko se Kilimanjaroon vai minkä vuoren ylittää, vaikka sanoikin, että hermosto ei ole vielä palautunut tästä soutamisesta, mutta sinnikkyys on tietynlaista rentoa otetta, mutta myös sellaista, että niin kuin ei luovuta kovin nopeasti. Ja nämä kaikki kytkeytyy vähän toinen toisiinsa, että jos on hyvä itseluottamus, niin usein sanotaan, että se hyvä itseluottamus tulee siitä, että luottaa omaan sinnikkyyteensä. Että jos laittaa jonkun tavoitteen itselleen, niin se itseluottamus nousee, kun tietää, että mä oon niin sinnikäs tyyppi, että mä en helposti luovuta. Ja ehkä sellainen tietynlainen rentous myös siinä, että kun sanotaan, että rento ote kantaa pisimmälle, ja niin kuin tuo Jari Sarasvuo sanoi, että on paljon sellaisia ylivalmistautuneita alisuorittajia. Ja siihen mä kyllä niin kuin uskon ja olen itse huomannut, että jos mä ylivalmistaudun johonkin, niin väistämättä tulee alisuoriutuminen. Se lyö niin kuin sen tilanteen jotenkin liian lukkoon, jos ylivalmistautuu. Ja sitten menee pasmat nopeammin sekaisin, jos se ei meikää sen oman suunnitelman mukaisesti. Et siihen niin kuin se joustavuus jää uupumaan. Että monet huippu-urheilijat, huippusuorittajat, niillä on se tietynlainen rentous siinä omassa olemuksessaan. Ja vaikka on suurikin haaste, niin ne pystyy sen niin kuin, ehkä ne ei suhtaudu siihen niin vakavasti tai ei ota sitä niin paljon omaan identiteettiinsä, jos se epäonnistuminen tapahtuisi. Ja jos on joku tärkeä missio siinä takana, niin jaksaa sitä asiaa tietysti viedä enemmän eteenkin päin. Ja monet sitten, jotka tekee jotain, itsekin tietää jotain huippuja yliopistoilta tai sitten yritysmaailmasta, niin ne pystyy nopeasti palautumaan. Ja mä luulen, että se on mitä nykypäivänä tarvitaan, että jos kauheasti jännittää jotain juttuja, niin kuin tiedän yksi sanoi, että todella nuorena 25-vuotiaana joutui vaatimaan ja pääsi vaatimaan tehtävään ja paljon kansainvälisiä kontakteja siinä ja hän sanoi, että hän jännittää hirveästi, että selviääkö hän ja sitten introverttina henkilönä sanoi, että tarvii tosi paljon palautumista näiden jälkeen. Kun sitten taas joku kokenut toimitusjohtaja, joka sitten osaa nämä asiat jo strategisen ja on jo sellainen strateginen ajattelu päänsä sisällä, niin ei ole sellaista ongelmaa sitten tässä kohtaa, että vaan pystyy tosi helposti niin kuin suoriutumaan näistä jutuista ja kokee ehkä ne kaikki tapaamiset ja muut lähinnä virkistävinä. Eli se palautumisaika sellaisella ei ole välttämättä, ei tarvitse edes palautua, koska kokee, että ei ole mitään rasittavaa edes tapahtunut. Mutta sitten tällä nuorella tyypillä, jolla se jännittäminen ja se, että selviää niistä tilanteista, niin vie niin paljon voimavaroja, että niin kuin se palautuminen vaatii enemmän.
aika, niin sen takia ehkä sellainen rento itsevarmuus on sellaista, joka tuottaa sitä sinnikkyyttä, koska sitä niin kuin ei ole kuluttanut loppuun. Että niin kuin sinnikkyydestä puhutaan, että jos on polkupyörä, niin ne kumit on ennen kuin lähtee pitkälle matkalle, niin kumeissa on tarpeeksi ilmaa, ettei kaadu heti ensimmäiseen kuoppaan, ja sitten taas sellaiset, joilla ei ole varautunut siihen reissuun ja ne kumit ei ole huolehdittu niistä, että niissä on tarpeeksi ilmaa, niin saattaa olla, että se matka jää tosi lyhkäiseksi tai ainakin se on tosi raskasta. Että niin kuin toi Henri Tuomilehto sanoo, että jos on unitutkija, että jos on raskas aika, raskas viikko edessä, niin hän sitten nukkuu ja varaa lepäämiseen paljon enemmän aikaa kuin yleensä. Eli varautuu siihen, että jos tietää, että tämä on mun tavoite ja tänne yritetään päästä, niin huolehtii kaikin keinoin siitä, että on se kapasiteetti siihen. Toi Vesa Ekrus sanoi just tämä Mehiläisen toimitusjohtaja, josta kerron aluksi esimerkkiä, että hän niin kokee, että hänen velvollisuus toimitusjohtajana on pitää huolta itsestään. Eli hän kävi aina aamuisin koiran kanssa kävelyllä ja koki, että hän on niin velvollinen pitää terveydestään huolta, että hän pystyy hoitamaan ja johtamaan sitä isoa organisaatiota. Mä näytän vielä tähän sitten tällaisen, joka on nyt suht uusi tutkimus täältä Seligmanilta, eli tällainen posttraumaattinen growth. Eli on tutkittu, että jotkut ihmiset, kun tulee joku äkillinen negatiivinen juttu, vaikka saisi potkut, niin keskimäärin ihmiset kuuluu tuonne kaussinkäyrällä keskellä, että käy vähän sitä pettymystä läpi ja sitten palautuu normaalisti ja alkaa toimia. Osa ihmisistä taas on tuolla kaussinkäyrällä jommaskummas ääripäässä, jolloin sitten joko siitä tulee tällainen stressisyndrooma, eli siitä ei pääse sitä asiasta yli ollenkaan, tai se kestää huomattavan pitkän aikaa, ja osalla ihmisistä sitten se on vähän niin kuin ponnahduslauta sitten, että pääsee vielä paremmalle pestille tai paremmin jalkeille tai saa itsensä niin kuin hyvinvointinsa vielä paremmalle tolalle. Että pieni romahdus tapahtuu kaikilla, mutta sitten osa ponnistaa siitä pidemmälle kuin missä ne oli. Ja sitten näitä, jotka on potkuja saanut, niin on tutkittu sitten, että miten se tapahtuu, ja sitten on tutkittu näitä, jotka sitten ponnahtaa pidemmälle, niin on huomattu, että sitä edesauttaa, että ymmärtää sen tilanteen realistisesti, että mikä johtuu itsestään ja mitä omassa käyttäytymisessä ehkä pitää jatkossa muuttaa, että pystyy vastaanottamaan niin kuin sellaistakin palautetta, mikä ei ole niin mukavaa. Sitten kontrolloi ajatuksia ahdistuksen vähentämiseksi, että yrittää hallita ja hallitsee niitä ajatuksia, ettei pyöri siinä negatiivisuudessa koko ajan, ja sitä, että jos jotain inhottavaa tapahtuu, niin sehän täyttää koko aivon. Ja silloin ei ole välttämättä viisasta heti jakaa sitä muille sen takia, koska se voi lisätä sitä. Kaverit yleensä tunnetasolla sitä niin kuin tukee, sitä asioiden jakamista ja sitten sitä henkilöä siinä, mutta se ei yleensä vie sitä asiaa eteenpäin, että silloin on yleensä parempi, että sitä keskustelee jonkun ammattilaisen kanssa, joka edesauttaa sitä kognitiivista ajattelun kulkua eteenpäin, eikä jää siihen niin sanotusti siihen velvomistasolle. Siitä on hyvä puhua muille, mutta sitten loppuviimeksi siitä on hyvä tehdä sellainen tarina, jossa on positiivisuutta. Että se voi olla, että se muuttaa omia elämän arvoja, vaikka muuttuu vähän empaattisemmaksi, kun huomaa, että ei aina kaikki mene niin kuin oikeudenmukaisesti tai sellainen kuin kuuluisi mennä. Ja sitten miettiä, että miten pystyisi niin kuin hyödyntämään tätä omaa kokemusta muille ja tekemällä siitä sellaisen positiivisen narratiivin, joka sitten luo siitä sellaisen, että näinhän tämän kuuluikin mennä ja tämähän oli loppujen lopuksi tosi hyvä juttu. Että noin on sellaisia, jotka auttaa sitä, että se pettymys ei jää päälle tai sitten ei tule uhriksi siinä tarinassa, ettei luo sellaista tarinaa, joka sitten tekee siitä negatiivisen kulun. Kaikille pettymyksiä tulee, niin sitten, että miten siitä pääsee sitten
nopeammin jaloilleen. Niin että on mielenkiintoisia nuo tutkimukset tuosta, että kun ihmisillä on aina tarve jakaa heti sitä kokemusta, jos jotain negatiivista tapahtuu, niin onkin huomattu, että se ei aina hyödytä, vaan päinvastoin se voi pahentaa tilannetta. Että on hyvä keskustella asioista, mutta sitten jos jää siihen vellomaan, niin se ihminen jää niin kuin jumiin siihen negatiivisuuteen. Että se on automaattireaktio monesti, että ihminen ajattelee, että nyt kävi näin, niin soitanpa heti jollekin kaverille, että uskomatonta, että kävi näin, että ei mennyt hyvin tämä juttu. Mutta jos odottaa puoli tuntia ennen sitä soittamista, niin huomaakin, että ehkä sitä ei kannatakaan soittaa eikä keskittyä siihen asiaan, vaan mennä eteenpäin muissa toiminnoissa. Mä oon kokeillut sitä sen jälkeen, mä ehkä vuosi sitten luin näistä tutkimuksista, jossa huomattiin tämä, että jossa on ollut lukuisia tutkimuksia tästä, että asioita ei kannata heti siinä ruveta käsittelemään. Ja helposti on, niin kuin jos on pienikin joku negatiivinen tai sellainen juttu, niin sitten soittanut jollekin kaverille tai muulle ja samaten kaverit soittanut muulle. Mutta mä oon nyt lopettanut sen, että mä en soitakaan sitä muille sitä asiaa, koska mä oon sitten kokeillut tätä juttua ja myös sen, että olen huomannut, että se asia pienenee huomattavasti, kun sitä ei pyörittele. Se vie vähän niin kuin turhaa aikaa sellaisen pienen asian niin kuin nostaminen esille. Monesti ne on pieniä. Varmasti jos on joku iso asia, niin sitten on ehkä pakko saada sitä purkaa heti jollekin. Mutta tuli vähän mieleen nämä Riikka Veeran että paljonko sitä aikaa antaa, niin ehkä sillä, että sä siirrätkin sen, että jos joku opettaja tai joku tulee heti, että nyt on pakko purkaa tätä asiaa, niin joissakin tapauksissa voi kokeilla sitä siirtämistä, että jutellaan huomenna, niin se asia on ehkä vähän laantunut. Klik, meneekö tämä eteenpäin? Joo. Mutta tuossa toi tutkimus tuosta lyhyesti esiteltynä, siinä oli 200 vastaajaa, niin tämä oli tosi mielenkiintoinen siinä, että taustatiedot ei vaikuttanut. Vastaajan ikä, sukupuoli, tiimin ikä tai tiimissä työskentelyaika siihen kokemukseen tiimin psykologisesta turvallisuudesta eikä psykologiseen pääomaan. Eli vaikka olisi vanhempi vastaaja, niin se psykologinen pääoma ei ollut korkeampi tai oliko mies tai nainen tai oliko työskennellyt tiimissä kauemmin, niin se psykologinen pääoma ei vaihtunut. Nämä oli toki aika nuoria vastaajia kaikki ja se tiimissä työskentelyaika oli aika pieni. Niitä oli niin kuin 10 organisaatiota ja 25 tiimiä ja sukupuolijakauma oli niin, että vähän enemmän naisia. Mutta jos ihmiset koki, että siellä tiimissä oli keskinäistä kunnioitusta, osaamista jaettiin, aktiivisesti reflektointiin, eli kehitettiin koko ajan sitä toimintaa ja mietittiin, mikä on mennyt hyvin ja mikä on huonosti. Ja sitten lisäksi, jos organisaatio koettiin oikeudenmukaiseksi, niin sitä paremmiksi ihmiset koki oman psykologisen pääomansa. Mutta sitten yllättävä tulos, jolle mä en tiedä mistä se johtuu, että mitä enemmän oli rohkeutta, ideoitiin tiimissä, sitä enemmän se vähensi psykologista pääomaa. Että ehkä siinä voi tulla sellainen olo sitten itselle, että mä en keksi yhtään rohkeita ideoita tai sitten, että oliko tämä vähän nyt liian rohkea idea, että se tiputti sitä psykologista pääomaa. Mutta mitä enemmän osoitettiin sitä kunnioitusta ja jaettiin tietoa ja mietittiin, että meneekö tämä hyvin vai huonosti tämä tiimin toiminta, niin sitä paremmaksi ihmistä, että sitä parempi mulla on nämä ulottuvuudet, psykologisen pääoman ulottuvuudet. Ja toi oli ehkä, mihinkä tiimi ei pystynyt välttämättä kauheasti vaikuttamaan tuohon organisaatioon, että koetaanko se oikeudenmukaiseksi vai ei. Mutta siinä lyhyesti tämä esittely tästä psykologisesta pääomasta, niin mä otan tämän nauhoituksen pois päältä, niin minkälaisia mietteitä teillä tuli?